Niin, 10 astetta pakkasta. Latvalintuhommia olisi tarkoitus vielä. Tänään on 29. päivä. Vielä pari päivää tässä jahtia jäljellä ja piti vielä päästä kokeilemaan omaa osansa tästä hommasta, että on ollut sen verran kiireitä, että ei ole vielä ehtinyt ihan hirveästi kulkemaan, niin nyt ajattelin 1-2 päivää vielä käydä täällä kokeilemassa Kuusamon seuduilla ja nyt sitten ollaan pelipaikoille päästy. Täällä vielä ihan pikku aamuhämärä on. Saattaa olla ihan hyvä hetki vielä, joten pidetään pikkusen kiirettä ja jalkaudutaanpa suksille. Hassusti aina esimerkiksi tuokin muoto. Kaukaa katsottuna katsoi aivan, että lintuhan tuo. Mutta ei sinne päinkään. Keli tuli ihan hyväksi, että tuntuu, että ihan tolleen niin kuin päivä kirkkenee tuolta pilvienkin raosti. Ihan hyvältä näyttää tällä hetkellä, että jatkaa tästä eteenpäin. Tuossa tulee tuommoista hakkuuaukkoa ja nyt olisi tarkoitus niitä koluta tänne. Koitetaan välttää tuollaista rytelikköä niin kuin tuossa. Se on kyllä ihan hyvä tunne tästä paikasta. Tämmöistä hyvää aukkoa, nuorta taimikkoa ja keskellä tämmöistä isompaa männykkää. Vielä ei kuitenkaan merkkejä linnuista, mutta tämä on sen näköinen paikka, että tässä varmaan voisi vähän aikaa kyttäillä. Pikkusen ehkä syö aamupalloa. En tiedä mikä siinä on, mutta saman tien tulee aina nälkä kuin tänne mettään. Mennään tuohon johonkin aukon laajalle ja jäähän kattelemaan. Onneksi tämä keli tästä hieman parani tosiaan ja näyttää, että päivä valkenee ihan mukavasti. Ai että kyllä se kahvi maistuu hyvältä täällä metässä. Parassa se olisi pannukahvi, mutta sitä ei tällä kertaa mukana. Tässä on varmaan yöllä kulkenut hirviä. Tässä on hirveen jälkeä ympärissä ja vähän niinku ruokaa kaivaneet tässä. Samaten kettu tuosta on kulkenut. Selkeästi yöllinen jälki. Ei tässä varmaan kovin vanha, koska aamulla satoi niin säkeästi lunta. Että se ei olisi pitänyt ehtiä peittyä, jos se olisi vanhempi jälki. On tässä talvimetässä hiihtämisessä jotain maagista, että täällä on niin koskematon tätä mettä. Ainoastaan metsäeläimet tekee jälkeä ja niitäkin on aika vähän. Tää on silleen niin hiljainen paikka. Täällä on vaikea löytää oikeastaan yhtään mitään, mutta silti tässä on jotakin taianomaista ja hienoa. Tähän saattaisi jopa jäädä koukkuun tähän hommaan. Ja itse asiassa koukussahan sitä ollaan. En tiedä sitten, olisiko niitä teeriä enempi koivikoissa. Tää on aika tämmöstä mäntyvaltaista. Ihan tietoisesti haeskelin nyt tämmösen mäntyvaltaisen paikan. Aamuhan tässä vasta on, että ei tässä tiedä mihin tää päivä kehkeytyy, mutta toistaiseksi on hiljasta ja eipä tältä muuta oottanutkaan nyt suoraan, että kunhan pääsee hiihtelemään, niin sehän tässä tärkeintä oli. Aika pahasti tuntuu nuoskautuvan tuo lumi tonne suksen pohjiin. Vaikka 10 astetta täällä on pakkasta, mutta en tiedä onko se tuo tuore lumi sitten sellainen, että se äityy tollaseksi. Mutta nyt on kyllä suksen pohjassa lunta ja aika kävelemaista tää touhu nyt tällä hetkellä on, mutta mikäpä siinä, eipä täällä
mettäsuksia tehty siihen, että niillä mitään vasperia täällä veittäisi, vaan kyllä se on ihan tätä kävelytouhua. Mutta se ei sinänsä haittaa. Ehtii vähän kun hitaasti kulkee, niin myös kiikaroja vähän ja tarkkailla tätä ympäristöä. Ei siinä, heitetään leipä naamariin ja jatketaan matkaa. Ei vielä havaintojakaan linnusta. Ei minkäännäköisiä hakoimisen jälkiä tai kieppejä vanhoja edes. Hiljasta on. Vaikka tässä kyllä on semmoista mäntyä, että mä voisin kuvitella melkein jokaisen näistä meton latvaa. Että on kyllä just sen näköinen paikka, että voisi ollakin. Onneksi tässä jatkuu näitä hakkuaukeita, niin samaan näköistä maisemaa jatkuu, että jospa siellä jossakin löytyisi jotakin. Mun ainoa havainto tänään kanalinnuista on yksi pyy. Mä meinasin ajaa sen päälle tänne tullessa. Se jäi ehkä 10 senttiä auton renkaasta. Jäi siihen tielle vaan pääpystyssä kahtelemaan, että onneksi en ajanut päälle. Tuli niin mutkassa hämärissä vastaan, että ei se yhtään yrittänytkään väistää. Onneksi sai sen verran väistettyä, että ei jäänyt alle. Mutta joo, se on ainoa havainto tänään oikeastaan minkäännäköisestä elämästä täällä, että jälkiä on niinku ketun ja hirven, mutta ei oikeastaan muuta. Tosi hiljasta. Tulin tällaiselle aukolle nyt istumaan. Vähän pitää tuumailla tässä mitä tekee. Ei ole lintuja näkynyt yhtään. Tuossa oli vanhaa kieppiä kyllä löytyi tältä aukon reunalta. Liekkö meton näytti vähän semmoiselta isommalta jätönökseltä siinä, että isompaa lintua saattaisi olla. Tässä on kyllä semmoisia puita, mitkä saattaisi olla ihan potentiaalisia hakomapuita, mutta. Täytyy vähän tuumailla mitä tässä tekee. Päivä alkaa olla puolessa nyt ja tässä olisi vielä mahdollisia paikkoja, mitä lähtee kiertämään, mutta vähän semmonen kutina, että linnut on nyt jossakin kiepissä. Täällä rupesi vähän tuuleskelemaankin nytte ja keli on ehkä sellainen, että ei ne ehkä nyt oo syönnöksellä, mutta eipä sitä tiiä. Tossa on tommoista hyvää harjannetta tuolla vastapuolella. Tässä on ihan hyvä kytistelypaikka. Ketun jälkiä tuossa kyllä näkyy. Ne oli kiertänyt ne kiepit, mitä tuli vastaan ja selkeästi käynyt tarkistamaan, että olisiko vielä lintuja paikalla, mutta ei ollut ainakaan semmoista jälkeä, että olisi mitään saanut. Täällä tulee heti vähän kylmä, kun pysähtyy. Täällä ei oikein löydy mitään kunnon istumapaikkoja. Tää semmosia kaatuneita keloja tai muita vastaavia hyviä. Mulla on tämmönen foamialusta ja tamppasin tähän lumeen vaan tällaisen paikan, että pääsee vähän välillä istuskelemaankin. Suksia en viittinyt ottaa edes pois jalasta, kun ne sitten uppoaa kyllä niin syvälle, että en tiedä, pitää kyllä vähän tuumailla tässä, että minkälainen on se seuraava siirto sitten, että onko se, että jää johonkin tähän kyttäilee. Ehkä etsii vähän nuotiopuuta tosta, jos sattuisi löytymään ja tekisi tulee tähän. Vai vieläkö sitä hiihtää reikäpäänä tuolla. Tuntuu vähän turhalta sinänsä, että ei täällä nyt mitään näy. Ja linnut ei ole selkeästi kovin aktiivisia tällä hetkellä. Nämä mun sukset on tosiaan Peltosen metsästeppi. Suomupohjalliset sukset. Nämä on mulla pari kertaa ollut käytössä ja tähän mennessä ainakin nämä on toiminut ihan hyvin ja ei ole kyllä ihan hirveästi mitään mihin verrata, mutta tämmöiset 250 sukset tämmöisessä
metrisessä umpihangessa, niin kantaa kyllä tosi hyvin. Näissä on tuossa pohjassa semmonen suomupinta. Ja se tuo sen pidon näihin sitten, kun vaikka isompia mäkiä menee. Muutenhan niillä pitoahan näissä ei sinänsä tarvi, kun tää meneminen täällä on muutenkin ehkä vähän tämmöistä kävelyä. Mä itse kiinnitin nämä siteet tähän niinku tasapainopisteestä vähän eteen, ehkä 10 senttiä eteen tuo siteen kärki. Mulla on tuommoiset perinteiset siteen mallit ja oon kyllä nähnyt nämä tosi hyväksi. Että kyllähän tämä latvalinnustus on haastava laji. Siitä ei kyllä pääse yhtään mihinkään. Lintuja ei välttämättä tänä päivän aikana ollenkaan. Ehkä jotain merkkejä, mutta ei niinku lentäviä tai sinänsä tuota liikenteessä olevia lintuja, niin vaikuttaa siltä, että saattaa joinakin päivinä olla ihan jossakin pusikossa tai mihin lies salautuneet, mutta tosi haastavaa on ja tuota, tässä kyllä tämä jos se helpoin muoto päästä saaliin makkuun. Tämä hiihtely on kyllä mukavaa siis tämmöisessä umpihangissa. Kyllä tässä hiki pääsee tulemaan helposti, mutta palkitte sitten illalla lämmitellä sauna, kun on täällä päivä rymynyt ja oikeastaan tätä raitista ilmaa ja tuntee oikeasti tehneensä jotakin, että reijät on kyllä varmasti hapoilla illalla, vaikka lenkki ei olisikaan ihan mahdottoman suuri. Sitä joutuu kuitenkin sen verran nostelemaan niitä jalakoja täällä. Että tässä on ollut selkeästi teeriparvi. Kieppe ja vieri vieressä. Jokohan sitä lähestytään. Alkaa olla merkkejä kyllä teeristä. Lämmin tulee. 6,5 kilsaa näyttää nyt GPS, että tänään olisi tullut. Veni tämmösen hieman metän poikki. Se vähän puuskutti. Alkaa päivä pikkuhiljaa olla pulkassa. Alkaa taittua jo hämärään tää valokin ja autoa kohti ollaan menossa. Että mä vielä nää viimeiset hämärät tästä hiihtelen autolle ja kattelen. Mä tulin tähän samalle aukolle, missä oli aamullakin. Että tässä on tuota minusta ollut tänään potentiaalisimman näköinen paikka. Ja tähän kuihin tuota vähän eri reittien tuossa meton jälkeen olikin. Että eihän sitä tiiä vielä, jos tässä tuuri kävisi, niin pääsis vielä näkemään. Tänne en ole yhtään lintua nähnyt. Tuossa oli joku parikymmentä kieppiä lääkeä, että oli viime yönä ollut, mutta en tiedä sitten minne ne on mennyt. Että ei ole kyllä yhtäkään näköhavaintoa ollut tänä aamuna tai tänä päivänä. Tämmöistä tämä joskus on, mutta mikäpä tässä hiihellessä. No niin, päivä numero 2. Ei varmaan äänikään kuulu, kun täällä tuulee niin mahdottomasti. Aivan surkea keli. Mulla jäi puhelinkin matkasta. Kaikki meni siis nappiin. No, ajattelin kuitenkin, että käyn pienellenkin heittämässä. Tänään on tavoite vaan nähdä jotakin. Edes kiepistä lähtevää lintu, koska eilen ei näkynyt ensimmäistäkään. Nyt on vähän tullut tässä ja niin kuin eilenkin, ei merkkejä oikein linnuista eikä mistään. No, pyyhän tuossa viheteli taas, mutta ei tullut näköiselle sillä tavalla, että tuossa on sitä jotakin kuvaa, mutta lähdetään vähän kokeilemaan vielä. Ei tuossa ole kuin varmaan 4 kilsan lenkki, niin mä käyn sen aika nopeaa hiihtää läpi ja lähden sitten autolle. Ei se päästy.
tuosta lähti kaksi teertä puusta. Toinen näytti niin kuin olisi mennyt tuonne puuhun vähän eteenpäin. Lähdetään kattoo varovasti, päästäisikö me näkemään, että oliko se ukko vai vakka. Aivan niin kuin siiveen ääniä kävisi tuolla välillä. Jes. Tuli tuo kiikari silmään, mutta ei ollut muuta paikkaa ampua. Tuli ihan tuohon niinku 80 metriä yhtäkkiä ukko teeri. Jes. Iso parvi tuolla niin. Se tuli niinku tuohon. En tiedä tarkentaako tätä. Joo, tuon kuuseen tuossa koivujen takana. Ihan latva. Sulukia on. Täytyypä vähän laittaa reppua tässä alas ja etsiä, kun on niin hankala liikkua tässä. Tämä on aina vähän tätä, että kun on niin uppo hanki täällä, että ei pääse. On niin pusikko. Ei oikein pääse liikkumaan yksillä. On pakko tehdä sillä tavalla, että sukset pois. Ja tarpomaan. Tässä on aivan myötäisessä sulukia tässä, että tätäpä tää just on. Mahdottoman komia teeri. Kaikki näiden hiihtokilometrien jälkeen, niin vihdoinkin se palkittiin. Upea teeri. Nyt on kyllä hyvä mieli lopettaa kausi. Miettikää, 31. päivä. Kyllä nyt huipentu tää homma. Tosiaan siinä oli semmonen tilanne, että tuossa hiiheli on vähän silleen laakuloisesti, että mahtaa olla pelkkä hiihtopäivä, kun täällä on kauhean vinkka. No siitä sitten pari teertä lähti vähän edestäpäin puista. Mä luulin, että ne oli akkateeriä. Ja hiihteli siinä sitten etiäpäin hissukseen ja kattelin puita. Ja sitten alkoi kuulumaan semmoista niinku, kävis välillä siivelläiske tuossa eesepäin. Ja epä aikaakaan, kun siihen yhtäkkiä pörähti. Ei varmaan ollut kuin 60 metriä matkaa, niin tää ukko teeri tommosen matalan männyn latvaa. Hirveän hyvä tuuri kävi siinä, mutta en kameraa ehtinyt alkaa laittaa sillä tuolla kuvaamaan, koska se olisi aivan varmasti siitä kaikonnut, koska sillä näki, mutta mä en suoraan heittää hyvin maahan siihen. Ja piti alkaa ottaa asetta selästä, että siinä ei turhia liikkeitä voinut tehdä. Mutta komia ukko teeri. Tähän on hyvä päättää tämä kausi. Aivan mahtava fiilis, että tämä nyt vihdoin onnistui. Kannattaa tänne aina lähteä kokeilemaan, vaikka mahdollisuudet on joskus vähän pienemmät. Upea lintu.
kumma juttu, että tässä nyt pörrää näitä lintuja ihan mahdottomasti. Eilettä en nähnyt ensimmäistäkään. Nyt niitä tuntuu, että jatkuvasti jostakin lentää. Pakkohan niitä joku päivä mennä aina syömään, vaikka olisi kuinka huonot kelit. Kyllä, reissu alkaa olla taputeltu. Mahtava fiilis. Saatiin vielä palkinto tälle jahtikaudelle. Tähän on hyvä lopettaa. Pitää lähteä kotiapäin ajelemaan. Kyllä se vaikka sanotaan, että tuulinen keli ja tämmönen pikku lumisäe, niin tää on se kaikista huonoin. Niin kyllä suosittelen silti lähteä aina kokeilemaan, kun saa mahdollisuuden. Varsinkin kun tää talvikausi on niin lyhyt, alle 2 viikkoa. Niin tää on kyllä hienoa hommaa. Vaikka mä nytkin on hiihdellyt pääsääntöisesti ihan tyhjiä mettiä. Ainoastaan hirveen jälkiä ja ketun jälkiä, näädän jälkiä näkynyt. Vanhoja kieppejä. Mutta sitten kun se sattuu kohdalle, niin kyllä se palaakittee sitten lopulta. Ja tosi hienot pari päivää taas tässä takana. Ja nyt on hyvällä mielellä. Voidaan siirtyä sitten pilkkihommiin ja muuhun metästyksestä pois. Ehkä vielä käydään niitä näätiä kanssa hiihtelee jossakin vaiheessa. Saa nähdä. Joo, se on tällä erää tässä tää homma. Meikäläinen lähtee autolle. Se on moro.